Moi Juho, tähän Gamer taas. Nyt pelataan pelivideo ja täällä Royale. Mä en todista mun areenalla saa. Mä olen, jos saatte arvata millä areenalla. Mä en kohta tekee torttuja. Joulutorttuja, koska ei ole vielä joulu, mutta jos ehkä on. Mä en tiedä. No joo. Mä laitan paussille vähän sekaiherma. No munin, että täällä on toisella käyttäjällä 600 gemiä. Mä haluaisin 500 gemiä, että jos tähän ilmestyy legendaarisesti tai tänne, niin mä saan sen. Kukaan ei osta mulle mitään täältä. Mulla on Ice Jar. No mä saan sen Craft Chestinsa, kun ulkosana niinku oltiin autossa kulkava tänne legendaarikana, niin sieltä tuli. Niin on Sakavertläännissä. Täällä on tornamentit. Ja hyviä nuo päässä. Täällä on vähän Ville kiroillu. Ville niinku kiroilee täällä koko ajan. Melkein. What? Kuka mulle kirjoitti tuon? Mä en kyllä ite kirjoita. Mitä? Missä joo? Niin, siinä taas kyllä kiroilee. Mut mennään päättelemään tällainen dekki. Moi, nyt ottaa vähän kiitos. Pitää vähän, kun on huutaa, niin pitää vähän sammuttaa, mutta tuolla äsken oli mun aika. Nyt se on tuohon tuonne spiiralle. Voi veli. Mitä? Äiti! Mä tuun kohta. Miksi mä tuon tän laitoin? Mä äiti vaan koko ajan. Minä tekee torttia. Mä otan video niinku. Joku ärtty, kun kaikki häiritsee. Älä. Ei mä halua mitenkään niin pahasti. Se on hävinnyt pahaa. Näin tästä. Ei tee pahaa. Se on keräsprikkeitä. Mä en ite käytä niitä. En mä niin hirveesti tykkää sitä käyttää. Tuo arrous, mä tiedän. Mitä ne on? Niin arrovit. Ei. Miksi olla tontoon? Lähde dekille. Lähde hyvä dekki. Nyt lähtee. ES. Noniin. Arvoanko mä tiedän? Niin ois mä tuhannut ton. Nope, jätä mulle edes vähän eliksiiri. Noniin, mä oon tuhannut ton tullarin. Moro Tomppa. Joo, mä oon tuhannut ton tullarin. Tervehdin, mä en oo tuhannut tätäkään tullaria vielä. Tää päivää. Mä tuhota tää tullari. Niin just. Niin, älä tuhoa tätä. What?
Lordi Jumala. Joku Jumala Lordi. Tai Jumala vähän niinku tämmönen. No. Täällä on vähän mitusta. Tornado on tulossa Kutosareenalle 5 päivän päästä. Sitten täällä on muita uusia. No, yhdet on barbarit, sit joku... Mikä pitää? Joo, mä tuun ihan just. Koten tuut. Joo. Niin, täällä on uutta. Legendaari. Vähän ei kiinnosta mikä se voi olla. Tulee 7 ja huukaus 7. En mä tiedä mitä se saa. Ei se Princess tule kuitenkaan sama, mutta muut on ihan ok. Mutta tätä mä en vieläkään tiedä. Barbaari ja sitten mun Elitrix vai mikä. No moikka tänne videon parissa. Ja en osaa sanoa milloin mä teen seuraava video. Vähän pätkii, mutta ei se kai mitään. No moi.